Moikka. Moikka. Mikä sun nimi on? Augusti. Kuinka vanha sä Augusti oot? 4. 4-vuotias. No kerropa mitä sä oot piirtänyt. Jumalatu. Mitä siellä on? Serkku. Esitti tällaista kilpikonnaa. Mä piirin kilpikonnaa. Kilpikonna? Niin. Okei. No, mikäs täällä toisella puolella oli? Oliko se kurkistuskone? Joo. Mitä sillä kurkistuskoneella tehdään? Kurkistaa onks. Missä on tuossa kilttejä, kun menee nukkuun? Ai siellä kurkistetaan, missä on kilttejä lapsia, kun menee nukkuun. Ai jaa, ootko sä ollut kiltti? No mitä sä odotat? Odotatko joulua? Ja mä odotan joulupukkia. No ootko sä kirjoittanut joulupukille? En mä vielä osaa kirjoittaa. Vai sä et vielä osaa kirjoittaa? Iskä kirjoittaa. Ai iskä kirjoittaa. No mitäs sä oot toivonut joulupukilta? Kaikkea. No mikä on kaikkea? RB kumikaveri. Minkä? RB. Ai jaa. Monsterin. Ai monsterin. Okei. Mikä sun mielestä on Augusti kaikkein parasta joulussa? Syödä joulupuuroa. Joulupuuroa? Ootko sä löytänyt mantelia ikinä? Aikain mä oon meidän mummolla. Okei, ei ole mummolassa. Kun mä oon papaukkaa sillä traktorilla. Papan kanssa traktorilla metsässä. Kaitteko sitten joulukuusen sieltä? No, otettiin mustikoita. Ai mustikoita? Mm. No niitä ei varmaan tällä nyt oteta, mutta... No, silloin kesällä, kun mä olin pikkupoika. Niin, kun sä olit pikkupoika kesällä. Mm. Joo. No mutta hei Augusti, kenelle lähetetään jouluterveisiä? Mä Sakulle. Sakulle. Pitäisikö lähettää mummolle ja papallekin? Joo. Laitapas, vilkutapas tohon kattelet ja sanot, kenelle lähetetään. Sakulle. Sakulle. Hyvää joulua. Hyvää joulua.